29. päivä joulukuuta ja kyllä mä taitaa joulurauhaa vähän se himmata nyt. Hakulla on ollut tekemistä, muuta tekemistä, mutta käytetään nyt mettällä sitä kumminkin. Niin muu tekeminen on ollut, kuusi pentu tullut ja jytkylähän ei ole ollut mitään tekemistä. Otettiin jytkykin matka. Täällä on joku 5-6 astetta pakkasta ja viimein on tullut se varmaan se 5 senttiä lunta. Joo. Koskahan mulla on käynyt viimeksi ennen joulua, olisiko 20. päivä. Katsotaanpa tuosta. Joo, 18. päivä joulukuuta ollaan viimeksi käytetty. 11 päivää kun on saanut levätä nyt. Ja lihoa. On ollut pakkasta ja on ollut joulurauhoitusta ja on tullut uutta pentua. Onhan tässä vielä pari kuukautta. Aikaa mettästellä. Aku menee siellä. Täällä on yöllisiä jälkiä vaikka kuinka paljon. Sieltä tullaan ja tästä menee tämmönen kauhea rannio tännekin. Jytkykin otettiin matkaan tässä nyt tännekin. Tämmönen rannia, niin minäpä jään tuohon istumaan. Mulla on hyvä passipaikka tässä. No, ampumalla on tuone. Sitten tuone ja tuone. Mutta sitä ei tiedä, mistä se jänis lähtee. No, pääsee takuun, pääsee juoksuttamaan sitä. Ja jytkykin pääsee vähän ulkoille. Sai ylös jäniksi. Näin miekin, mutta oli koira, se ei pystynyt ampumaan. Tuosta lähti. Meinasin nousta tuonne, että se lähti kääntymään. Varmaan tulee tuosta tien päälle ja saattaa tietämätön juosta. Katsotaanpa. Tänne näkyy kääntymä. Toivottavasti jytky pysyis tuolla, ettei tulis tien päälle. Oikein minä en. Se tuosta laukku 50 metriä tähän ja tuosta meni tuonne. Olin tuossa kummun takana, että 200 metrin päässä. No, eikö kuulu ääntä? Sieltä ne tuli ja jänis varmaan, mikä kävin 4 tolppaa tuonne käsiin, niin ei ole ainakaan mennyt. Ei ole mennyt tästä suosaa yli. En tiedä, näytä käy katsomassa tuonne, minne minä auto menee. Onko tässä? Ei ole sittenkään. Ja näytin vaan katsoa, mihin se meni. Lähti taas tietä metön vinttaamaan. Jonnekin käsi. Joo, se veti vankilaan tuosta kallion kohdalta tuli tien päälle ja suorilla vankila. Mitä tuo kello? 1:30. Kyllä se riitti tämmönen pikku reissua kuulla. Jääpi virta leikkiä Adolfin kanssa. Höpöttääkö se? Tuon takia me ei jätetty sitä jänistä jallitettu pitempään, että jäpi virtaa leikki. Aku! No mitä? Missä pentu? Missä Adolf? Missä se on?